olikin kaiken semmoinen vaikuttavin tilaisuus, missä mä oon soittanut niin kuin semmoiset paskaset, pikaset miehet tulee monen päivän väsymyksen jälkeen sieltä rintamalta pois. Me oltiin siinä, sanotaan, ihan linjan takana. Mäen takana ja siinä oli semmoinen niin kuin ensimmäinen kokoontumispaikka, mihin tuotiin vainajat ja tuotiin pojat sieltä. No jatkosodan aikana mä olin Metsäpirtissä Taipaleenjoen lähellä. Ja siellä olin IT-porukassa myöskin ja soittelin siellä Mustanalle Musikanteessa. Ja sitten kerran kävin Helsingissä ja tapasin tämän Arne Rytkösen, joka oli sitten siihenkin aikaan jo Leijona-orkesterin kapellimestari. Hän oli vanhoja joisuulaisia. Hän oli siellä Suoskunnan soittokunnan kapellimestarina ja hän kysyi, että tulisitko sinä hanuristiksi. Mä sanoin, että aion olla niin heikko hanuristi, että minusta tuskin sinne on. Ja sanoi, kyllähän sä nuotista jonkun verran saat. Mä sanoin, no kyllä minä saan. No sitten hän lähetti patterin päällikölle hakemuskirjoitussiirtoa varten. Ja no minä menin luutnantti Raution puhelimeen. Nyt olisi semmoinen tilaisuus, että mun elämäni tilaisuus, että mä pääsin oikein tuommoisten taiteilijoiden mukaan esiintymään. Ja no eihän ne mennyt millään päästä, kun minä kiesin sillä raudussa ja siellä niissä kaikissa jutuissa rintamalla soittelemassa pojille. Ja no kuitenkin sitten loppujen lopuksi Rautio lupasi ja minähän painoin sitten Helsinki tänne päämajan Viihdyspopposeen, joka siihen aikaan toimi messuhallissa. Siellä toimistopäässä, ei siellä missä ravintola. Ja sieltä mä sitten joudun ensimmäiseksi lähtemään semmoisen laulajan mukaan kuin opera-laulaja Kalle Ruusunen. Ja muun muassa tuli mieleen, kun sitten meillä oli viimeinen ilta raudussa sitten. Siellä oli, se oli niin kuin armeijan Hersalon päämaja siinä raudussa. Ja sitten se oli mahdottoman pitkä parakki ja joku taiteilija oli tehnyt sitten siitä parakista semmoisen niin kuin italiaisen kadun. Se oli ihan lattiasta se katorajaan saakka oli semmoinen niin kuin talon kulissi ja siellä oli ikkunanreijät ja sitä valot paistoi sitten ulos. Ja toisessa päässä oli sitten baari, mistä sitten viinaa sai pullottaa. Tämä oli upserien juhla. No, Ruususen Kalle sanoi, että viinaa ei sitten ei anneta ennen kuin ohjelma on loppu. No Hersalo sitten kuitenkin kävi puhumasta, että kukas taiteilija, eihän, vaikka Kallehan oli kersantti, mutta kukas taiteilija Ruusun, että annetaan puoli tuntia, että saavat vähän ottaa vähän niin kuin kielenkostuketta. No, Kalle Paulainen antoi sen myötin ja no puoli tuntia oli mennyt, niin meidän piti alkaa ohjelma, niin semmoinen helvetin monen säpinä siellä. Siinä oli kai lähemmän 200 upseeria siinä parakissa ja eihän sitä. Kalle aloitti, minä olin ensin alakusoitan, Kalle alkaa aloilla. Olen kanssa saatas kavalieri. Vähän aikaa hiljaa, niin helvetin monen popotus alkaa kuulua. Kalle kesken laulussa, no olkaa nyt perkeleen hiljaa. No taas ne oli vähän aikaa hiljaa ja taas se sama juttu. Ne ehti sitä pullosta vetää sen verran rankkaan, että nehän tuli päihissä heti. No minua vähän suututti Kallen puolesta. Kallehan oli hirmuisen hyvä laulaja muuten. Ja Kallen puolesta minä sanoin, kuule Kalle, minä lähden nyt ottamaan aplodit sitten. No minä menin, repäsin marssia. Taas pari tahtia hiljaa. Sitten alkoi taas nyrkin kanssa jauhoin sitä klaveria aika, niin veteli. Mä mitään soittanut sitä. Repäsin niin paljon kuin sieltä. Kalle sanoi, saatanan sijat. Se oli meidän viimeinen tilaisuus. Äiti kummu maailmalle pesti, sanoi, että siusta tullo rikka hilleristi. Kylmässä maailmassa ja rikka hilleristi.
Hittaaks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pitää, vaikkei renkipoika tekis kerrassansa mitään. Kylmässä muolimaassa ja kerrassansa mitään. Tali tuli tili tali tun tan tan tan, ten tätä tun tan tolla. Aamulla saap renki mennä sattaisen ja tuule, isäntä kun työntää vielä sikaria huulee. Kylmässä muolimaassa ja sikaria huulet. Isäntä kun syökin, jotta kielessä on kärsä, rengin pitää pöydässä vaan olla syövinänsä. Kylmässä muolimaassa vaan olla syövinänsä. Sodan loputtua, sitten toisen jatkosodan loputtua perustettiin semmoinen porukka kuin Jyväspojat. Ja siihen kuului sitten 7 miestä myöskin. Ja meillä oli ensimmäinen harjoitus, oli tuolla tykkitehtaalla. No, siellä oli sitten muun muassa Jyväskylässä on semmoinen kuin Eino Lajuni, erittäin hyvä semmoinen ihmelapsi, oikein nuorena oli hanurissa. Niin mä sitten kysyin ensimmäisessä kokouksessa, nyt pojat saatte päättää, että tulenko minä hanurin tai tuleeko Lajuse Eino. No ne piti kokouksia, sitten sanovat, että jut siellä jää tähän porukkaan, ja, koska sä oot niin kuin nuotista perillä paremmin. Ja... Näpeleisimmät vierasta paikasta. Sitten me soitettiinkin sodan loputtua, niin 8. sitten viikossa noin melkein puoli vuotta. Joka ilta ja sunnuntaina päivätään sitten. Minä poka aina olen tolli jaillut, tässä maailmassa huoleti vuon. Suuri on mun kulukompani ohjaillut, eikä pettänä vuorossakaan. Muille järki on lahjani suuri, mulla korvana järjen on tuuri. Suuri mulla onni ollut verraton, valopilkku se tielläni on. Minä en toki liiaksi ylpeile, luona lahjalla suurilla. Mutta polokuni piähän pidä taivalla, tällä moukan tuurilla. Oi, oi, oi. Ja sitten siitä se porukka hajosi sikäli, kun siinä on yksi kaveri, olkoon vaikka nimi mainitsematta, oli ollut Melody Makersissa oikein hyvä saksofonisti. Se oli myöskin hyvä juoppo. Se pari kertaa lähetti poikansa mukana nuotit takaisin ja poika sanoi, että isä on sairaan. No minä sanoin, että nyt kun se on kolmannen kerran sairaan, niin sitten minä lähden tästä porukasta. No sitten kun se on kolmannen kerran sairaana taas, niin minä sanoin pojille, että on viimeinen ilta, kun mä sit soitan tässä. Ja... No meillä oli sitten soittoja otettu jonkun verran. Minä kokosin kaikki ne hanurit, mitä sitten oli Lajuse Eino ja Taipa Lentonen ja minä. Me soitettiin 3 hanurilla sitten siihen saakka, kun minä läksin sitten Jyväskylästä sitten Lahteen. Sitä toista vaimoa niin tapaamaan ja siinä asumaan, mutta siitä nyt ei sitten loppujen tullut siitä asumisesta mitään. Tyttökin lämpenee, hän poika lähenee, kätensä kaulan kieto, hellästi haaveillen. Kuti, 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 ei saa, ei saa. Kuti, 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 kut, ei saa, ei saa. Kuti, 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 kut, pois sormet, so. No nyt hän sen suukon jo vei. Tässä se on. Jos lapsi itkee, eikä se ole sairas, on se joko nälkäinen tai sitten se on kastellut. Mene sinä kahtomaan, Kätkä. Mene siihen, sinä olet vanhempi. Niin, mutta sinä olet enemmän lapsen näköinen kuin olet pienempi. Renkipojaks äiti kummu muolimalle pisti. Sanoi, jotta siusta tulloo rikkahille risti. Kylmässä muolimaassa rikkahille risti. Hittaaks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pitää. Vaikkei renkipoika tekis kerrassansa mitään. Kylmässä muolimaassa ja kerrassansa mitään. Oltiin SAK:n kiertovallassa tämän Eusin Malmsteenin kanssa vuonna 1948 ja 1949 muistelen. Niin silloin Eusin teki semmoista numeroa kuin semmoinen poliittinen puhe, jossa ei ollut minkäänlaista ääntä ei kuulu, mutta hän sitten siihen aikaan oli tämä Hitler, oli pop-mies, niin hän teki matki sitä ja Mussolinia. Ja
Minä sanoin, että no teppäs sinä se mykkäpuhe, niin minä tien tuossa vähän sitten severiä. Otin tekohampaat pois suusta ja vähän illistelin ihmisille. Ja me tultiin siihen tulokseen, että se näkyy menevän niin kuin perille. Suomalaiset on niin huono hampaisia, niin nauro itselleen sitten. Mistäs minä nyt sitten varmasti tiedän, että te olette Severi Suhonen? Mistäkö tiedätte? Pihteeni, viikö minä olen tullut tänne Helsinkiin sivistymään, enkä mitään renkutuksia laulelemaan. Pitää ne on laulaa lorautta, että saan on nuttus. Tuli kulttuurimaille hän Helsinkiin, romarello, marello, marei. Lapikasta jo jätkä löi asfalttiin, rumarello, marello, marei. Jätkän päältä sen helposti huomasi juu, jotta paksu on massi ja auki sen suu. Moni tyttö jo haasteli, vassatakuu, rumarello, marello, marei. Kiisto muka liennö, muita kauniimpi. Kaikki kilipo kiljasivat, se on vissi impi. Me on joutunut tekemään tämän naisjutun sikäli, että aikoinaan kun olin Helisma ja Rautavainen kanssa kiertuvalla, no mä olin sitten vuntsanut, että tuohon rakoon joku semmoinen ohjelma sopisi. Ja mä löysin sitten vaimoni äitiysmekon tuolta sitten ja mä ajattelin, että minäpäs tein semmoisen naisnumeron. Mä tein sitten itse, tein myöhemmin kyllä Helismaatakin siihen, joka on levylläkin, mutta mä tein semmoisen laulun sitten tekstin ja sävelen. Ja sitten vaimon liikkeestä vaimo teki semmoisen oikein ison kukkahatun. Ja mulla sitten vahto, tuommoiset ilmapallot rintoina oli. Ja sitten mä laulin sen lauluni siinä ja kävelle keikuttelin, niin kuin oikein semmoinen vanha piika. Ja sitten lopulta kun niijasin sitten, puhkes niin kuin vahingossa toinen rinta ja huu, sitten taas mentiin lavalta pois. Että tämä oli niin kuin mun ensimmäinen numero ennen Severiä, että tällä me on niin kuin kokeilu. Kauneuttani valinnut mä olen aika lailla. Me oltiin Viinijärvellä, Viinijärven seurantalossa. Oli Tapsa ja Repe ja me mentiin sen kai siinä neljän paikkeille jo iltapäivällä ennen esitystä ja mä sitten varovasti esitin, että mulla on semmoinen laulu, että mitenköhän rupesikaan tuolla Repeä sitä niin kuin tekee, esittämään. Sitä ei ollut esitetty vielä aikaisemmin, enkä minäkään ollut esittänyt. Tosin osasin sen tekstin kyllä. No, mä sitten Repeälle sanoin, pattua mekko päälle ja esitä. No sitten Repe oli esittänyt, sitten minä esitin, niin Tapsa sanoi, juu, tein sinä vaan, että Repe tekee sitä huorantusta. No Repe teki vähän ronskinlaisesti kyllä, että siinä vähän tuli semmoinen sävy. No tämä oli Kaino ikäinen, että tosin se oli lapsiakin kyllä. Täyttänyt mä suunnilleen on 30 vuotta, eikä mua miesten tahon katsellakaan suotta. Neito nuori kaunis viehke, minussa jo herää, aivan kuten lumpen kukan aukaistessa terää. Kauneuttani vaalinut mä olen aika lailla, enkä ole minkäänlaista suloutta vailla. Silmät tosi hiukan liian vähän siltä näyttää, mutta nenän suuruus tämä vajauksen täyttää. Alatölvi, jos on juhlat palokuntalaisten, siellä minut valkattiin kukkaseksi naisten. Kun tut kiistoo kuka lienön kaikkein kaunihimpi,
Kaikki kilipoo kiljasivat, se on vissi impi. Ruunun sain ja Suomen rahho melkein saman verran. Sekös mieltä hytkähytti totta toisen kerran. Jalakamatka Helsinkiin tuli palakinnoksi vielä. Täytyy käydä hurmoomassa kaikki miehet siellä. Äiti mua varoitteli kyyneleisin silmin. Elämäne Hollywoodin houkutuksiin vilimin. Lupasinni äitilleni eteheni kahto. Enkä mä ne ennen kuin ne mua sinne tahto. Vielä kun on toistaiseksi miestä minä vaille, aion tästä matkustella Filippiinien maille. Taitaa suaha Hilario aikamoisen harmin, se ku ehti kaupat lyyvä lukkoon kansa armin. Olipas se tulisuudelma, eikä hehkuva pusu. Onko Villa neidon ehkä sama matka? Menekö herra Rihtikylään? Ei, tuota juu. Ihan sama paikka, neiti on hyvä vai nousee auto. Kiitos. Saanko minä ottaa tavarani mukaan? Tavara. Mä oon yleensä aina yrittänyt ihmisiä naurattua. Se on tommonen honkkeli, kun hampaat on akka, niin kyllä kai siis vähän ainakin naurattaa, jos ei surku tule. Mitä selkkurissa? Me kuulumme tämän Miss Universumin seurueeseen. Miss Universum? Juu. Pappa minut ku aikonansa potkas muolimaan. Sanoi, jotta onnes tuota poikaseni vaan. Kauvan turhan hain, kunnes onnen potkun sain. Hei, potku tuonne ja potku tänne, paikkaan parhaimpaan. Onni se ei hipele, se potki joskus niin, että se vie potkun jälkeen tanssin pyörteisiin. Ihme ei jos tanssittaa, onneltaa kun potkut. Hei, potku tuonne, potku! Täysi asumi! Älähän sure pätkä, kato. Sehän on rikki ennestä, eikä sillä ollut käsiäkään. No en minä nyt niinkään kai tanssimainen mies, mä luulen omasta mielestäni ollut. Mutta kyllä minä tykkään niin kuin enemmän naisista kuin miehistä. Rehellisesti sanoa, että minä olen vielä sekaantunut miessukupuoleen. Oma rakkaan ja pupu Jussini. Haluatko sinä... Mitä juupelia se nyt oli? Ai, kun herra on rohkea. Herra herää heinällä. No kysy nyt, jos mä haluan tulla. Ai juu. Haluatko sinä tulla minun kanssa muolimaan iäreen? Taikka vielä pitemme. Tämä tuli niin äkkiä. Ja sieltä lähti Severi sitten vähitellen kehittymään ja sitten jo
vuonna 50 tein sitten muutaman kerran sitten jo myöhemmässä vaiheessa niin Rautavaara ja Helismaan mukana myöskin tätä Severiä. No siitähän sitten kun tuli tämä ikävalko mukaan, niin sitten mä rupesin vallan tekemään Severiä. Terve, terve ja terveisiä suuren uitavaan tarkoon. Sattui näin mahdottoman mukava kelmin, tulin teille niin kertomaan, että minkälaista on olla Amerikoissa. Ulkona kun on justissa semmonen ilma, että ei jalat kastunut. Minä pietin näkäs mennä vähän kahtomaan, että millainen on Amerikan mua. Sitä ikänsä kun Suomesta vaan nuhjottaa, niin ei kulttuuria itsellensä sua. Ja kun rahokin on sen verillä tällä, minä reissu lähin ihan lentämällä. Menin seutulaan ja rattijuopot kahtoi vaan, Sever kun jätti Suomen muan. Meiltähän tämä käy. Ja siitähän on lähtenyt sitten Severikin alunperin syntymään Hanurista. Ellei minä olisi soittanut Hanuria, niin ei olisi ollut Severiäkään myöskään. Minä olen vaan pyydetty soittamaan tänne Haitan suololoita. Nämä on Salomon Seven Suonen alatelöviöstä. Ja kuulkehan, kun meillä oli viime viikolla sillä Haitan mestaruuskilipailuta, toistakymmentä jätkiä on tullut hakemaan sitä mestaruuspyttyä. Ja minä hakkasin koko köyri, minä olin hevonen. Ja nyt minä soitan teille se kilipailukappale, jolla minä voitin ne kilipailut. Se on Salomon Seven Suosen säveltämä sinfoninen polokka. Vesi hississä, hississä, hississä. No se on ollut mulle semmoinen niin kuin tavoitus, jota me koskaan, me on pannut hyvin korkealle sen tavoitteen, mutta koskaan siihen päässyt, enkä pääsekään tietysti, mutta se on joka tapauksessa mulle semmoinen niin kuin hobby, hyvin tärkeä asia, joka on pitänyt minut niin kuin tavallaan raiteillakin. Olenhan minä soittanut sitten kaksi kertaa ollut Suomen mestaruuskilpailussa, kuudes tila, kerran kolmas tila Itä-Suomen mestaruuskilpailussa, sitten kerran täällä Kuopiossa Pohjois-Savon mestaruus, jossa oli muun muassa nykyisiä soittajia, Ahvenasen Veikko oli viides siihen aikaan. Aikani kun näin oli laulellut, oopperassa myös oli reenannut. Ja kun lauloin mä tuskaa ja toskaa, enkä meinannut vaieta koskaan. Niin ne kiitteli kauniisti laulaa. Kiitoksia laidasta. Sen verran minä olen niin kuin kilpailumielessäkin tätä Hanuria harrastanut ja tietysti mulla on tavoite mestariksi, mutta kun ei lahjat eikä tuo työmäärä riittänyt, niin sitä on jäänyt semmos puolivillaiseksi. Mutta kyllä se niin lähellä sydäntä on tämä Hanuri, että vieläkin joka päivä mulla Hanuri on sylissä. Tänä aamuna ei ole vielä ehtinyt, kun mä olin tulla lumitöissä, en jaksanut, olin niin hengästynyt, mutta tässä iltapäivällä otetaan semmoinen tunnin matsi laululle sekä Hanurille. Haitarini hullu lienee aina, kun se sormet vienee sävelee sen. Tulis vaikka maailman loppu haitarillani, niin on hoppu soittaa silloin. Pikku hiljaa jurnuttaapi, haitari kun kurnuttaapi. Suruta hirjeemu suurin, alkaa mollin taikka tuurin, niin se päättyy. Antti vaikka panna koittaa haitari, niin hullu soittaa silti aina.
Oulunkylässä oltiin esiintymässä. Ja Toivo Kärki oli sitten sanonut tälle maisteri Särkälle, että siellä on semmoinen ryhmä, että käykääpäs katsomassa, jos sitä jotakin löytyisi sitä ryhmästä. No maisteri Särkä tuli kello 19 aikaa sinne talolle sitten ja iltamat alkoi vasta kello 20. Repe oli vähän hiukan hermostunut, mutta se ei maltanut nyt sitten ollenkaan katsoa meidän ohjelmaa. Mutta kuitenkin tämä maisteri Särkä sanoi, että hän katsoo puoli aikaan saakka sitten meidän ohjelman jo. Mutta hän viipyikin sitten ihan loppuun saakka, kun ohjelma oli loppu sitten, niin maisteri Särkä tuli sen näyttämään, sanoi, että ensi viikolla olisi niin koekuvaus. Ja siitä sitten alkoi tämä Vilmi-homma pyörimään, josta tuli tuloksena sitten tämä Rovaniemen markkina. Muistuu tässä mieleen toki pari kesäilto, kun kävin minä kahtomassa sitä leskitilto, mut asiat kun männi siihen kantti, niin minä poka pisti hantti. Sanoin, jotta elähän nyt hullujasi huasta, vaikka joskus on niin oltu niinku irti muasta, niin leikkiä ymmärtää pitää, ei tästä tule muuten mitään. Pappilan ei tämä poka näppäjänsä pistä, haitarissa kyllä riittää näpelöitämistä. Hali tuli tili tali hali tali taa, vaikka se viereni pinnahtaa. Älä siellä välitä Roope, ei se rikki mänty. Ei, ei kai. Mitä sinä Severi mennät tälläkin Lapissa tehdä? Kuule maailmassa on kaikki tarpeen. Rikkautta nyt kun tässä mennä hakemaan, niin kamppeet kaikki tarvitaan kun kultoa kaivetaan. Sillä tiukan paikan tulle huomata jo sua, vähänen määrä tyyli on vierä, silloin se harmittaa. Muolimas on kaikki tarpeen, eikö je? No selvä se! Muolimas on kaikki tarpeen, koska se niin hyvin pärjäilet. Hei, terve vaan, terve! Vieläks menee tänäpä linuri Rovaniemelle? Hei, elkeä vaan pelotella iloisia poikia! Rovaniemen markkinoille vein mä Lapin kultaa, sitähän on mulla niin kuin etelässä multa. Rovarello, marello, marei! Mulla on sitä toisilla, ei! Ei, ei! Jopa oli kärkkyjiä vaikka millä lailla, kaikki oli ihme kyllä seuraa silloin vailla. Rovarello, marello, marei! Tämä poika se olla ei. Ja mennä luulla, että gentlemen! Marello, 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 yhdessä pysytään, vaikka ollaankin rikki. Eiks niin? No se on selvä, että porukassa kesytään. Vaikka Roope puheen mukaan me ollaan niin köyhiä, että kun puhun noista, niin muahan ei jää mitään. Minun kulkuni muualle vei. Hei, hei! Onhan elontiemme täällä joskus tutkikasta. Markkinoilla kyllä kurvat kaikki oppii vasta. Marello, marello, marello. Elokurveissa oikaista ei. Minä olen tästä muolimatta huoleton, mutta heililläni kaikki huolet on. Minun tähteni on hällä, kaikki surut on. Voin mä itse olla aivan suruton. Mutta hyvin silti toimeen tullaan, heilini ja mä. Tää on se Hollannin tulupani. Tähän myö pestataan niin sapuskoita kenttelemään, se on vaan vapaa. Näläkään niillä kuulla niillä mimisörtselillä. Joo. Jasso! Joka heppu esitteli mulle veljen mallia. Kyllä riitti tarinaa ja kyllä riitti kalja. Onks se sitä? On! Kulta kun kyllin se kaivettu on, niin se kanssa käy kaiva ja karkela. Tätä minä en osannut pelätä. Puuta on varmassa turva. Hei Roope, tule sinäkin hyppimään etosia vasten pöyhtiä. Mut myö kuten ne pysytään kimpassa Roope, vai mitä? Varmasti. Minä poka aina olen pärjäillyt ilman työntekoriemujakin.
kavereille redisti on jättänyt, minä työn ilon mieluummin. Tosi kerran mun järkeni ratkes, menin töihin, mut onneksi katkes. Lapiosta varsin johon nojailin, ilman työtä on turvallisin. Minä en toki liiaksi ylipeile, luonnonlahjolla suurilla. Mutta polkuni piehän pitää taivalla, tällä moukan tuurilla. Oho, kovat on pelit. Mulle yksi ja hyvä. Neljä S. Mulla ei ole kuin neljä törkyturpoja ja yksi pantolinisoittaja. Vuonna 51, kun nämä filmit alkoi, niin oli tehty Rovaniemen markkina, sitten oli tehty tuota Länninlokarin peliin. Tuota, kolmannen luokan tiketti Suomeen, jos ei saatu olemaan neljättä. Te olette se henkilö. Mikä? Mikä minä olen? Minähän olen vain Länninlokarin veli, Essa ja Skolmanni. Mä tein Finlandia. Yliopiston alle kaivettiin tunnelia ja nähtiin sen takaisin siis kellariosuutta. Niin siellä oli semmoinen tunneliosuus myöskin nähtiin. Se oli avattavassa, mutta siinä vilmattiin meidän kaikki tämä kaivoshomma. Menot kuuluisa lokarin veljeksi, tämä maailma se suu vaihti panna. Menot velmiehen esmerkki kulujetti, sinne missä vuotaa rieska ja manna. Kun mä lännelle suavunniin, mulle kilivalla huuettiin. Ne oli tuota harmaita ne kalliot, mutta siihen ruskutettiin mustaa väriä ja siellä oltiin sitten nokinaamana. Sitten oli ne kaivoslamput otsassa ja siellä sitten laulettiin ja juteltiin Tiili Henkan kanssa sitten. Että se oli ihan semmoinen aito tunnelma siinä tunnelissa. Ei muistojen liekkiä voi sammuttaa. Ei kitkeä kauneinta pois. Ei mielestä häipyä voi kotimaa. Se vaikkapa köyhäkin olisi. Ja töitähän tässä on tehtynä. Urakoitahan minun paiskinut ja tililöitäkin on tullut. On helppo olla herrasmies, kun siihen pirkaan onnistuu. On helppo olla herrasmies. Mies se kuvaan on ja syö ja juo. Elikkähän ihmetellä, minä oon vaan Länninlokarin veli. Minä oon Floridan rannalla heilunut ja on nähnyt nää myös tähtiä vilemin. Mulle karpo on lemmestä kuiskaillut monta kertoa ihan loistavin silemin. Vaan se paklattu ollin niin. Jotten tärpänä syöttiinkin, jää jo karpot ja muut, vaikka huuspun asut, se on Länninlokarin veli. Kaksi kuukautta ennen juhannusta lähdettiin Espanjaan sitten vilmaamaan semmoista vilmaa kuin Rantasuomen sulttaani. Siinä oli mukana näyttelijöinä Assi Norti ja Oke Tuuri, kaukokäyhkiä ja minä. Sitten meitä oli niin kuin teknistä henkilökuntaa, meitä 10 henkeä. 10 miestä ja 1 nainen. Voi nainen, kuinka jäde multa viet. Voi voi, voi voi. Se varma mulle pian aivan hiet. Toi toi, toi toi. Kolme viikkoa me sille sitten odotettiin ryhmää, kun ryhmä ei saanut vilmauslupaa. Koneet oli kanissa Madridissa ja 3 viikon kuluttua sitten tulivat Malaga ja sitten me muutettiin sieltä sitten pensionaattiasumaan ja päästiin niin kuin vilmihommia tekemään. Että olihan sekin tavallaan seikkailu, se oli semmoista makaamista siellä sitten siellä hotellissa ja oikeastaan voisi sanoa vähän niin kuin pientä ryyppäimistäkin, kun on näin myöhemmin. Siellä
Miksi sinä et tule minun luokselleni, Joelle? No eihän minä ehtinyt, kun oli Rovaniemen markkina. Suahtiinpa jo kompromissi aikaa. Sisi! Ja oikein mies nyt oikeeseen pias paikkaan. Sisi! Kun leikki ja sua ylkee, en tätä virmoa hylkee. Vaka ja huta riemu huumon raikkaa. Sisi! Ja kannattaahan vakansista kiittää. Juu kannattaa! Jos palakkaan passon luota se mut riittää. Juu riittää ne! Kun pienys miehes pannaan, se Esalle on manna. Työ haluakin on, kun töitä riittää. Justi, aivan niin, johtaja. Tässä ois toki sellainen kuoli mua, jossa pukkia tarvittais. Reipas pukki, jos peohata tiellä suominen kuoli ja harmittas. Minä hupsuja huostelevainen, minä niettähän työ olennainen. Mutta sen sanon pois, sanon pois. Tässä kuolimaa verraton ois. Rantasalmen sulttani, joka tehtiin Espanjan ja Afrikan puolella. Niin siinä vaiheessa mä sitten ajattelin, että mä ostan tuota, kun näytti siltä, että mulla on niinku töitä sillä alalla riittää, niin mä ostan semmoisen ei-vapaan osakkeen, hän oli aika tiukassa siihen aikaan. Vaimo sanoi, että et sinä mitään osaketta ostat siellä, ja sieltä jonkun naisen tai sitten muutat sinne asumaan. No okei, no ei sitten. No, asun sitten hotellissa ja hotellitornin miesten sijoittavu. Ja siellähän minä asun viiden vuoden aikana, yhtenäkin vuotena 200 vuorokautta asun. Että kyllä se talo tuttu on. Mulla olikin semmoinen lentävä lause, että oma koti kullan kallis, mutta hotellitorni perkeleen paljon kalliimpi. No minä tosin, mulla on semmoinen 602 kuudessa kerroksessa semmoinen halva, kaikin halvin huone. Ja tuota, siinä on vessoja sisään. Pesulavori kyllä ja niin poispäin, että kyllä se hyvä asunto sinänsä oli. No monta kertaa, kun reissultakin oltiin Helsingissä ja siinä tehtiin keikka, niin viinakin maistui ja masalle varsinkin maistui pätkälle, niin tuota, mä matkalta soitin, kun ravintola oli siihen mennessä, kun ennen kuin Helsingissä oltiin niin kiinni jo, niin minä tilasin parikymmentä viisi jaloviinaa sinne mun huoneeseen 602. Ja sit porsarit päästi pojat sisälle ja otettiin moukut ja jokainen meni sitten omille teilleen kotiin nukkumaan. Tämähän se on sitä lastenherkkua. Asiahan ei tietysti mulle kuulu, mutta... 602 huoneen vastapäätä on se hissi aukot. Ja sitten on, siinä on myöskin keskellä käytävää semmoinen oma huoneesta, missä verhot ympäri on. Ja siellä oli Olavi Virta ja sitten oli tämä Saarikko ja sitten siinä oli tuota pari kolme muutakin kaveria. Vastaavasti oli sitten myöskin hameväki, ettei ikäyksi aika tule. Mä olisin se vähän rattosampi, kun seuraa sille. Siellä saattoi joskus mennä vähän aika myöhäänkin, että kyllä se oven taakse kuuluu se mekkalikin. Mutta tämähän on. Elämä on semmoista. Että monta kertaa kyllä ajattelin, kun siellä halavassa huoneessa me tehtiin ja suunnittelin kaikenlaista, niin siellä saattoi olla jossakin hienossa kabineetissa nämä kulttuuripersonit, jotka halavisi kaikkea tämmöistä niin kuin puupää ja rillumareilinja. Niin ne haukkui meitä, mutta mitäpäs me siitä välitettiin. Kyllä me tiettiin, että siellä on, siellä on ne kalavajat siellä, mutta mitäs, sehän on vaan elämä. Minä voin, että onko se maha kipeä, kun se tuolla tavalla kiemurtellaan tuo... Tuolilla.
Eivätkö teikäläiset voisi pysytellä poissa? Siellä minne kuuluttekin. No mihinkäs herran tykkää minun kuuluva? Ja no, jonnekin Rovaniemen markkinoille. Näistä elokuvista, kun niitä aina tuli ulos, niin nehän haukuttiin pystyyn kaikki. Siellä oli nämä joku pääarvostelija, jos sattui sanomaan jotakin pahaa, niin sitten oli nämä pikku nilviäiset, ne kalusi kuin joulukalaa sitten siellä. Jokainen koetti kynsikään terotella sitä, kuinka minä pystyn sanomaan tuon vielä terävämmin kuin tämä pääarvostelija. Siellä on yksi uusi hyvännäköinen nainen. Näkyy olevan. Mikä sille tuli takni? Hän laulaa. Eikä laula kuin huuta. Kuulkaa nyt kerran. Minä olen taidearvostelija, Kehula. Ja jollette hyvän saan aikana ole hiljaa, minä toimitan teidät täältä ulos. Vai taidearvostelija. Hyvä mies. Joo. Tämä poikkeaa perinteellisestä tyylistä. Joo, tyypit ovat hyvät. Uusiakin kasvoja kotimaisissa filmissä ja niin mielenkiintoisiakin. Vai taidearvoista. Hyvä mies, menkää ajamaan tuo nainen ulos. Eihän sen laulussa ole nuottia. Puhumatakaan, että tavallinen ihminen ymmärtää sanoista. Moukka. Sitähän me ollaan herra Paratkoon suuri osa kanssa. Hyvää yötä. Herättäkää sitten, kun olette tuota taidetta kupunut täyteen. Ja loppujen lopuksi minusta tuntuu, että onkohan nämä paljon parantunut nämä vilmit nykyaikana. Onpa kaunis taulu. Tulla ihan alateleviä mieleen. Ollakko vai eikö olla? Ollakko vai eikö olla? Minä vaan kysyn. Mitenkä ihmeessä noin pienkokoinen mies on pantu näyttelemään semmoista suurmiestä? Meillä alateleviössä, niin kylän suurin mies aina näyttelee Napoleonia. Mutta Napoleon oli pienikokoinen mies. No eihän minusta naiseksi väittämäkään. Kiitos vaan. Minun nimi on Suhonen. Hei, mennään pois. Mitä, mihin mennä? Tämä on päättynyt. No niin, tuli vaan tuossa saavutettuva yksi taiteen virstanpylväs. Tuli ihan potkastuva perkele. Paha jätkän on taidetta ymmärtää, kun on pitkane varsi ja pahkanen pää. Jos ei kulttuuri tarttu, niin jäljelle jää. Lomarello, marillo, marvei. Tämä mandoliini lienee perin vanha-aikainen. Nykyaika kun on ullakolle heittänyt jo sen. Minä muodista veisaan viis, mandoliinilla soitamma siis. Mandoliinilla soitamma siis. Me tehtiin lentävää kalakukkoa, joka on ehkä minun yksi niitä, sanoisin ehkä paraskin rooli. Ilma ja viilsi, rauta kiinni, kukkokiskoja kiilsi, lentävä kalakukko. Kaikki hiejotti kunnotti meitsän. Niin siinä junassa oli sitten semmoinen kaveri kuin Läski Leevi, se oli Masaniemi, joka iski silmää, se oli vika silmässä. Ja... Senkin läski, mitä tämä merkitsee? Nuoma taulu paklataan ja värjäellään posket. Jotta ei suotta tipahto, jos kumpu paikkaan kosket. Ennen mänti fingerskoja tunnettu ei hottiin. Silloin seiväs kourassa pit heilo suotto kotiin. Nyt kun swingit hengataan ja rumpetit ne roikaa, taivas silloin armahtakoon yksi näistä poikaa. Minusta tuntuu, että siihen aikaan niin Helismaa ja Kärki ajatteli, että ne oli ehkä löytänyt tämän puupää-idean keskenään. Ne näki, että perhana tuossa on tuo pätkä, hän on Masaniemen oikein sopiva pätkäksi. Ja me on henkisesti sen verran sopiva taas puupääksi, että tehdään puupää-filmi. No niin tehtiin. Pekka puupää! Pekka puupää! Pekka puupää!
särkkä osti sen sitten Fogelbergin leskeltä 50 000 markalla, siis vanhaa rahaa, joka on 500 kai nykyään. Vilmausluvan tosin siinä sopimuskirjassa ei nähtävästi mainittu muuta kuin yksi filmi. Taka ei mainittu ollenkaan mitä montako, mutta kyllä se 13 tekijä, että kyllä se leskiparka ei paljon hyötynyt piparkakkurahoja niistä filmeistä kyllä. Liian vähän rahaa, kaikki silmän sahaa. Onni työpäin kuonoa, on se huonoa. Kyllähän puupäähattu, kyllähän se minun oma tekemä on. Silloin kun minä jäin konepäätä töistä pois, siihen aikaan ei saanut tuota miesten huopahattuja. Niitä ei ollut kaupassa. Minä siivosin siis vanhoja miesten huopahattuja, semmoinen rasvasia, jotka oli monta vuotta vanhoja, kun hikinaha otti pois, niin sitten saa veitellä vetää niin kuin läskiä. Ne siivottiin täällä ja pestiin ja sitten minä vedin ne tukille ja prässäsin laidat sitten ja tytöt ompeli sitten nämä hikinauhat ja koristinauhat, mitä siinä. Niin mulla oli semmoinen 12 hatun semmoinen sähkökaappi tuolla, että me tehtiin vallan vaan, siivottiin vanhaa hattua 3 henkeen. Vaimolla oli 3 apulaista tuolla liikkeellä, hän on 4. itse. No sitten kun rupesi tulemaan sitä karvahuopahattua, sitten miesten hattua kauppa, niin se hatun siivous loppui sitten ja minä ajattelin, että tässä näköjään joutuisi sitten lähtemään konepajalle takaisin. Ja no sitten kuitenkin tuli Tanavi ja vaimo opetti sitten minut tekemään turkishommia. On hurjat hommat valtiolla, ei niistä taija järkeä olla. Yksi mies kun kuopan kaivaa, niin toinen täyttää montun taas. Juu, kävi kerran Albertille, kun Kalle kaivoi kuopan tille. Vaan kaikki mahtunut ei kuopaan. No entäs sitten? Arvatkaas. En arvo. Kalle töihin läksi ja kaivoi kuopan syvemmäksi. No silleen hänne pulmat selvii. Se Kalle on niin järkimies. Aitista ilma kun kaivailin, niin minä maalle jo matkustin. Linnuki laulaa, jota matkusta, pois kaupungin pölystä ja katkusta. Anteeksi, tultiin vierään paikkaan. Tähän loidan nuoleen auta voimisteluka. Niin tuntuu, kun olis puukolla työnnetty sisään. Elä rupea sitten ostamasta ruokaa joka päivä, niin kun mä olin kaikki maksanut sinne valmiiksi. Ja kaikki sun alun, että kaikki on maksettu valmiiksi. Niin. Ja sitä kaljaa ja makkaraa ja voita ja leipä ja paita ostaa mun sinulle syödä. Ja naisa ja pokkotti, eikä pitää vierotia, eikä pitää pistää vahaa siivoa. Tämä musta kaikki pitää, ei kuule sanoa, että mä etkäs, että mä pitää vahaa siivoa, eikä sitä kaikki yhdessä. Ja sitten mulle vähän näyttää tuosta. Hei, Pätkä! Niin. Kuule, nyt alanko Pekalle 4 päivän rauhoitusaika? Rauhoitusaika? Joo, justi nämä sukuloima, ja nyt me vaan juhlitaan sinne aikaan. Pelataan muistaa, Pekka! Juu, vaan pilsnyt. Juu, ja käydään katsomassa kaikki akuankat ja kipparikallot. Kyllä se yleensä tahtoi olla noin kerralla, 2-3 kerralla menisi. Paitsi kerran oli sitten Helsingin asemalla. Mä olin sitten sattumalta auttanut sitten aikamiehen annoksen sitten ilolientä ja meidän piti nousta junaan. Siinä on sitten Pätkä ja Justiina ja mulla on semmoinen pikkuinen replikin Pätkä sitten on ja se muistaakseni menin vasta 9 kerralla sisään. Mä ei tullut käskyjä ei sitten minkäänlaista. Aina tuli mukkelis makkelis. Lopulta Lohikoski sitten suuttui ja saatana se saap kelevat ja siihen se sitten jäi. Se olikin ainoa kerta, että tuli viinalle ja oli tuommoista saplinkia, niin kuin sillä oli. Kuus teki Helismaa, kirjoitti. Sitten tuli tämä
Lohikoski, joka ohjaskin näistä suurimman osan, hän tuli, niin hän sitten katsoi, että hän on henkisesti niin kuin paremmalla tasolla kirjoittamaan puupäitä kuin Helismail. No, annas tulla. No niin, juna lähti Helsingistä ja siinä oli 3 matkustajia. Sitten se pysähtyi Pasilassa, 2 tuli lisää ja 1 lähti pois. Selvä. Käpylässä tuli 5 lisää ja 3 läksi. Ja sitten? Muun muassa Pätkällä oli tapana pitää tietokilpailuita. Se haki aina noista lehistä kaikenlaisia kysymyksiä. Siinä se aika meni ja sitten se vitsiä kerrottiin. Ja kaikilla tavalla koeteltiin ne välit sitten autossa kuluttaa. Paljonko sun kello? 8 käypi. Tää on muuten mahdottoman hyvä kello. Kuule, kerran jäi juna alle eikä pysähtynyt. Toi kelloko? Ei kun juna. Siinä täytyy koittaa sitten suhtautua näiden kavereiden kanssa sitten, kun työ tehty. Mennään kämpille, on läskivoileipä ja 4 miehen otetaan unihuput siinä. Läskivoileivät on syöty ja ryypyt otettu nukutaan aamu 10. Mä lähden nyt ärhentelee justina. Minä lähden töihin kuin kerkiä. Sitten lähdetään taas seuraavaan paikkaan ajamaan. Ja se on tämmöistä se. Siinä ei sitten paljon sitä huvia ole. Se on kaikki semmoista oikein raavasta työtä. Se, minkä sen huvin saat, niin se pitää koittaa ottaa sen työn sivusta. Ja se on, joka monta kertaa reissumien tappaa. Niin mullahan on kiertuvalla ollut monenlaista kaveria. Yksi ja paras on ollut Eugen Malmsteen. Mehän kiersimme kaiken kaikkiaan niin kuin 4 vuotta Suomessa ja ulkomailla, Australiassa, Amerikassa. Eosen tuli sillä tavalla porukkaan, kun Masa omaehtoisesti lähti pois täältä laulelemasta ja juttelemasta, niin Eosen tuli sitten tuonne, oliko se Iitti, kun se Iitti taisi olla täällä Tampereella, jatkamaan sitten niin kuin pätkän tilalle. Ja oli yhdessä 4. Mä muistan sen, ja elokuuta mitä meillä jatkuu kertua sitten kai vuoden päivät. Sitten me lähdettiin, vuonna 60 lähdettiin Amerikkaan 3 kuukautta, jossa kierrettiin noin 25 000 mailia kai oli. Me kierrettiin Kanada ja koko Amerikka ihan niin kuin rinkiin ja 3 kuukautta me tehtiin, 50 tilaisuutta meillä oli. Sitten erikoisesti mulle jäi mieleen, kun me asuttiin tuolla Las Vegasissa, hotelli Flamingossa. Joo. Siellä sitten suomalainen mies piti saunaa sen hotellin alakerrassa ja se oli sikäli erikoinen vastaake, kun se oli tehty eukalyptuspuun oksista. Se oli semmoinen märkä luutu, sillä rutki selkään, niin se oikein niin kuin olisi pieksänyt itseänsä. Joo, sieltähän minä kirjoitin kotiin, että no nyt mä olen käynyt siellä, missä pippuri kasvaa. Ja sitten siellä Meksikon puolella olin parturissa, jossa Jeesus González ajoi partani. Että siellä on nimittäin, se nimi on aivan tavallinen siellä. Joo. Meksikolainen nimi. Latinalainen nimi. Joo. Meitä kun oli 4 kaveria, niin sitten me aina, kun nähtiin joku sen nätti tyttö, niin ai, kattokas miten kiva. Kiva kinkku tuossa menen. Ei sen sanoa, että juu, missikin käy paskalla. Se puotti meidän fantasiaa kerta kaikkiaan lattialle. Ja kaikkea tuommoista. Mutta hän oli hyvin semmoinen koti-ihminen, niin kuin mä uskon vieläkin on. Ja totta kai tänne ikään mennessä on aina enempi koti-ihmiset muuttuu. Saavuthan oi kuutamo tangon. En minä voi hanuria soitellessain. Sua minä en kuutamo tangon. Huolikkaisen ymmärrät kylläpä vain. Tango vaatii naisen. Ei nykyisessä ilmissä ole semmoista minimipodista ohjelmaa. Onko se sitten voimista kiinni vai mistä se on sitten kiinni? Mutta kyllä se minusta oli aika vaihtelevaista yleisöllekin katsoa tuommoinen ohjelma. Siinä oli sitten huumori, oli laulua,
oli lausuntoa ja kaikenlaista. Onpahan niitä syvän suruja itse kelläänkin, niin kuin tällä Sever Suhosellakin, sen Marilovisan kanssa. Olihan mulla ennen henttuki ja sen nimi oli Marloviisa. Nuomalta se oli nätti ja luonnolta sarelua ei päästä nää kammariisa. Eikä tuota ruojois pussata suonna, kun aina se vasta vänkäs. Kun minä kättä sen kaalalle koitin, niin silloin se ilkeli ränkäs. Mut rakkauden kutketta kummin, niin oli Loppisalla ja mulla. Ostin sille virskin ja paprikki huimin ja taisahan tulle sormusi tulla. Käätin sitä kaapunin teatterissa ja syötin sille puhakarin pullo. Ja ihmiset sanoi, että kyllä niissä riäkkistä pari vielä jolloni tullo. Niinhän tuo ois luulluna käyvänni, kun se Loppisa minusta tykkäs. Vaan sehän se mokomaitto loppasen Juuso siihen väliin itsensä lykkäs. Silloinhan se sattu, kun yhden kerran koitin sinne Loppisa aittaan päästä. Luottelin niin, että enpä tuota tyhjää pitemmälti ennen sijästä. Loppisa aitassa oli jo toinen, sen kuuli ihan äänestäkin. Kun overlasta tirkistin, tunsin sen Juosoks, vaikka niihin päällä oli täkki. Silloin minä suutun ja kolokutin otta ja huusin, jotta minun tiellä. Aakasen joutui se aittas on ja Aakasen kaanilla siellä. Loppasen Juoso sieltä vientää tykki ja loksatti vasten enne. Meinas vielä luvan vartan kättensä ottoa sitä minne auttana enne. Pois minä läksin ja kerrassa joutui ja otin niinpä aika hatkun. Taaksennen kahtona mennessä vaan huusin, jotta suot sinä pittese. Niinhän minä oon nyt tässä päättänä, jotta Loppisaten ennen pitto. Helekutti viekö ennen vaikka Rion tuota naapurin toissilmäriitto. Se oli ihan niin kuin VPK:n ilta, mistä oli tehty tämä juttu. Mutta se sitten loppujen lopuksi hajosi siihen tavalliseen niin kuin kertoverillisen hajo viinaan. Tarjoilija, lasi maitoa. No sitten kun tuli ensimmäiset TV:t alkoi tulla käyttöön ja Etelä-Suomessa ensin Etelä-Suomeen, niin sieltä hävisi yleisö. Sitä mukaan kun linkkejä tuli aina pohjoisempaa, niin aina sieltä tuli yleisökato. Ja se tuntui yhteen väliin, että kyllä tässä sitten pitää nämä tekohampaat panna naulaan ja ruveta syömään huttua. Nyt vastaa tämä pienempi herra. Mikä on ruokaa, mutta ei syötävää ruokaa? On. Vastatkaa, herra Pätkä. On silmäruokaa. Ja taas oli oikein. Voi kiliva kissan pelu. Siellä se Pekka nyt tissaa. Renki pojasta vuotimattomasti. Aloin tietäni käydä eteenpäin. Nyt on ehtinä porttivahiksi asti aivan yllä. Sen jälkeen, kun rupesi tämä kauppa käyttämään, se liike-elämä käyttämään meikäläisiä, niin siellä on moni poika ja saanut leivän ja saa vieläkin. Että mullakin oli yhteen väliin niin kiire, että hyvä, että kotona kerkisi käymään. Ja se oli kyllä aika tuottosa hommakin, että siihen mennessä, kun olin vilmit tehnyt, Niin eipä sitä ollut sitten paljon taskun pohjalle jäänyt. Mä ajattelin, että olisi antunut vähän kuivemminkin voinut elää, että olisi vähän pussin pohjalle jäänyt. Mutta sitten rupesi tosiaan tämä kauppa käyttämään meikäläistä ja
sitten sai jo sitten ruokaakin ja särvintäkin välillä. Ja no sitten tässä nyt sitten eletään jo eläkkeellä. On Elvis johtotähti ja Ankka ihan tein. Ja rokkun soimaan lähti, se vei mun sydämeen. Näin ralli reipas kaika. Voi muistatkos Anna, voi muistatkos Anna, kun sä matkustit etelään päin. Voi muistatkos Anna, ja muistatkos Anna, tukki jätkäks mä virralle jäin. Ero niin oli se mieto, mutta itkussin näin, sulle tullu ei tieto. No joo, aika sakkuutakin sanot pässi, kun päätä leikattiin. Kyllähän täällä ei kukaan tolpaksi ole jäänyt. Et kyllä se pahalta tuntuu. Esimerkiksi minä olen päättänyt, että minä en mene muuta kuin omia hautajaisiin, sinne on pakko mennä. Minä pätkän hautajaisissa olin ja en mennyt Tapsan hautajaisiin, enkä mennyt Repen hautajaisiin. Minä en tykkää niistä iltamista, ne on ikävät iltamat. Minä haluan olla niin kova naama, minä haluan pitää kuoren kovan, että se ei enää ulospäin. Ei tässä tämän enempää. Renkipojaks äiti kummu muolimalle pisti, sanoi, jotta siusta tullu rikkahille risti, kylmässä muolimaassa, rikkahille risti. Hittauks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pitää, vaikka renkipoika tekis kerrassansa mittää. Kylmässä muolimaassa ja kerrassansa mittää. Kyllä se on sitten pihteinen, viikö vaikeeta olla ihmisille mieliksi. Tässä tuon ottaan toi heiniä lausta kuorma, niin sattu pahullainen viikön kuormakuatuma. Ja kun minä rupesin päivittelemään, että no mitenhän se isäntä sanoi, ja mitenhän se isäntä sanoi, niin tuo nuapurin renki, tuo Horttamäsen Kalle. Niin se tuli ja sanoi, no hittoja, kun sinä käyt tässä rääkymään, nostetaan kuorma pystyyn, niin isäntä ei tiedä mitään. Minä sanoin, että eikä nosteta, kun isäntä on siellä alla. Aamulla saa renki mennä sateeseen ja tuuleen, isäntä kun työntää vielä sikkaria huuleen, kylmässä muolimaassa, sikkaria huuleen. Isäntä kun syökin, jotta kielessä on känsä, rengin pitää pöydässä vaan olla syövinänsä, kylmässä muolimaassa ja olla syövinänsä.